Joo, 1954 kuljettaja. Aikataulun mukaan lähdetään ja opasteilla. Kiitos paljon. Hyvä moi. No niin. Onneksi otettiin vähän ajoissa tänään. Mä lähden käynnistämään koneita. Joo, mielellään. Joo. Raikas toukokuinen talvisää. Nyt se tuli.
keskelle asti. Kaikki edetämmösiäkin aika lupa paikkoja. Mä en tiedä, ne ei nykyään kerro mitään syytä.
ainakaan tunnu mitään isompaa heittoa, että mä teen mikä tää. Joo, ei tää ole nöyrystynyt. Sinne on mennyt se raide, mitä minä tarkoitin, että se on pois.
Niin, tässä on ruurit sällit. Joo. Niin. Hän tässä heti tämä todennäköisesti. Joo. Joo. Nyt me näkyy, kun te kamerat on kanssa puuhaavan tuossa. Aika yksitoikkaista maasematahan tässä nyt on tietenkin, että ei suuria säväyksiä. Tämä mikä puutavarataan ja äänikuskeli, niin
kotipaikan kohdalla, tai olin kotona kotipaikalla käymässä ja olin sieltä poistunut, niin tuommoisessa huomioon vaatteessa mies tulee siinä tiellä vastaan ja heiluttelee käsiä, että pitää pysähtyä. Eli minä, tai ainakin minä näin sen ympärisen pysähdyn siihen, niin kysyin, että onko sulla nestettä. Mä kysyin, että mistä nestettä on kysymys, että jäähdytys nestettä. Että juna pysähtyi tuohon radalle, että kun toinen veturi herkesi vetämästä, että se niin tyhjäkäynnes. Ja jäähdytyneistä kun laskentuu, ainakin minä ymmärsin, että kun mennään tietyn rajan alle, niin se veto katki. Kyllä, kyllä, joo, se suojelee sitä moottoria. Niin. Niin tuota, minä sanoin, että itseksi radan liikkeelle. Että joo, että eihän se tule, että yksihän se on ajettava. Mä ajattelin, on VR-llä rahaa, eikä kautta pitää tuota liikenteessä, niin tässä on junassa. Ja tuota, minä ajattelin, että ei varmaan mene sitten semmoisia määriä löydy, mitä sulla sinne on. Tarvis, että ei tuossa kaukana ole tuota, ajokone korjaamo, raskaan kaluston korjaamo, mutta käypä hakemassa sieltä tulee kyllä. Niin sieltä on siihen vesikin kelepaa kyllä, että riittää, että vettä löytyy, mutta sitä löytyy tuon kotipaikka, että silti kyllä käypä hakemassa siellä. Ja tankattiin sitten, haettiin vettä 40 litraa pahalla, ja sitten otin sieltä, se riittää varmaan, että enää pääsee jatkoon matkaan. Se vesi sitten tankattiin ja nää sinä pyörin siinä veturi ympärillä sitten, kun tuolla konepeli auki sinne, niin ajattelin, mistä tuo öljy on tullut tuonne koneen alle, kun sillä on heti semmoinen, sillä on öljykeräys alla siellä alla varmaan tarkoituksella heti, että se ei laske. Joo, siinä on katalla koneella ja... Joo, niin ajattelin, sillä on öljyä heti, että vaikka sorsat kuis siellä, niin ajattelin, no mistähän se on sinne. No eihän minä kyllä ajatakaan sitä. Saa sen veneen tankattua sinne, mutta no pistäpä nyt siihen kierroksia siihen koneeseen leivumin sitten ja minä jään katsomaan sitä, mitä sillä tapahtuu. Niin semmoinen putkiliino, varmaan pari kuuman putki oli ja silloin oli semmoinen mutterimuuppi sitten jatkossa siinä, niin se oli pyörinyt auki, löysinyt se mutteri. Se vaan, ei tää ole lämmennytkään, no ei se väli. En mä osaa sanoa. Ei kai. No. Tuleeko sinne tuota nettiin tuo sinun? Juu, kyllä olisi tarkoitus. Millä? Mitä se sitä löytyy? Visapöntinen on mukana. Visapöntinen? Juu. Ihan oma nimellä. Sieltä se löytyy. Joo. Mun kannattaa varmaan käydä pätkäseen se tyyliin puolen tunnin välein, jos se sen takia katkesi, jos siinä tuli täyteen joku. Siinä voi olla joku maksimivideon mitta. No mä katsoin, että ei ollut kyllä, mutta se voi olla, että se silti niin kuin jotenkin on sit sille liikaa sille softalle. No, mutta nyt se rullaa taas. Kuule sitä tosta noja. Toi semmoista piti muuten kysyä, että onnistuisiko toinenkin kuvauspysähdys tuossa Pannonkosken tienoilla. Pysäkerran on tuota konnektööriä. Konnari sanoi, että on ihan okei, että mulla on sulta kysynyt, että mä sit ne on kyllä missä kohdassa. Katsotaan vähän tota... Niin, aikataulu sit siinä kohtaa. Juu. Ja, koska me ei kuitenkaan oteta ketään kyytiin on asemmin, kun voidaan lähteä periaatteessa sen tuojasta. Asemmin, koska me ollaan yksi ajokakka. Niin on. Joo, ja Konnari sanoi, että nyt ei ole mitään liikennettä tässä enää, että se huolesti se on. Lähinnä vaan, että jo, ettei tarkoituksella niin jäädytä myöhään Jyväskylään, koska jollain voi olla jatkoyhteyksiä siellä. Niinpä. Eikä noissa pysähdyksissä silleen kauan mene, että... Joo, tuu sanoo vaan sit tässä. Joo, paikat paremmin. Joo, se on tos myöhemmin vasta. Joo. Sä pääsit tervin pitämään. En mä oikein tiedä, pääsinkö. Mulla on huominen vapaa sinänsä mulla, ettei oo mitään pakkoa, kun pääsin. Joo. Mä sitten se hyvä, että pääsis, niin ei tarvis, tarvis sitten jäädä mikään.
lähtee niin aikaisin, että se on saatu sata kesästä kasi. Aiemmin se tuli se 94. Tuli vielä vähän. Joo. Sitten jutellaan Jyrkän kanssa, että onko yhtiöllä varaa pistää mut vielä hotelliin yhdeksi. Tai johonkin majoituksen. Thank you.
tietysti kaikkea voi kategorisoida, mutta aika usein on just lapsiperheitä, sitten on harrastajia ja sitten on tällaisia, jotka on omassa lapsuudessaan tai nuoruudessaan ehtinyt kulkea näillä fiilistelemässä. Joo. Meillä on just sellaisia, että on kumpuja ja pappoja ja sitten on niiden lasten lapsi. Niin, kyllä. Siinä tulee sitten tavallaan kaksi eri syytä samaan perheeseen. Joo.
kiitoksia vaan. Kiitos kyydistä. Ja terve, 1954 kuljettaja. Pihtiputaalla Jyväskylä kohti. Niin, terve vaan. Ja 1954 lähtölupa Pihtipudassa. 1954 lähtölupa Pihtipudassa. Joo, oikein. Moro. Thank you.
pikkasen asemalle aikaa. Eikö se on sillä hyvä? Ettei olla myöhässä. Tulee 20 etumeen. Thank you.
kahvia. Kaveri tuolla Haapajärvellä tosiaan kaksi grillimakkaraa ja sitten kanapiiri. Joo. Sillä pärjää on aika pitkä. Thank you.
Tähän kertoo vesipisarat toimii. Selvästi ne pisarat väistää tosta. Se on varmaan. Saisiko on tätä siirrettyä? Tai no nyt tässä ei enää kyllä saada. Tässä vaan näkyy noin pisarat.
laiturin tapainen. Se on se merkki tällä puolella. Joo, no, just siinä edessä. Ainakin siinä oltiin menomaan. No. Joo. Onhan se vähän niinku laituriinkin. Ja morjens, 195 teille kuljettaja ja keitellä pohjassa matkalla Jyväskylä. Niin, terve. Vai 195 niin lähtölupa ja keitellä pohja. 1954, lähtölupa keitellä pohja. Joo, oikein. Moi. Tiedäänpä vastaisuudessa sitten. Mitä sanoit? Ja se kuvauspaikka, mitä mä toivon, se olisi tota niinku nyt Kiiselpohjan ja Kannonkosken suhteen puoles välissä. Että sen tunnistaa ihan siitä, kun tulee seuraava toi Perkka-merkki. Tässä on muuta. Joo, niin muistan sen vanhan mallinen Perkka-merkki. Joo, semmonen iso. Voit sä kuulla sit, kun sä ollaan niin lähellä, niin puhuit. Joo, mä tuun sanoa.
kun mä oon käynyt siellä, niin siellä ei ollut ketään. Mut niin kuin toki siinä voi olla. Jälkeen.
Kannakosket on lähtölupaa myös. Joo, lupaa.
me kukalla löy. Osetta kinkkuja. No, se on aika hokea. Kiitos. Se on toinen. Sulla on kanssa. Kiitos. Piilo on seisonut. Tämä on tähän laitettu kerran. Koskin menet sitten. No. Nyt ei tohika heti.
klatsiin, jos käy, jos vielä sen verran antaa aikataulun perissä. Joo. Ei ole pakko, mutta... Mitä se kohtaa se? Siinä on vähän vielä. Muistaakseni tässä on ihan tätä. Thank you.
Thank you.
1-0 puolen pelistä pelattu. Joo, kotipeli. Joo, kotipeli oli viimeinen peli. Sehän on jännässä tilanteessa. Thank you.
tuollaista lumia. Joo. Yksi. Joo.
pitkä 30 rajoitus. Mutta se ei puhu 6 kilometriä.